JavaScript on maailman paras ohjelmointikieli. No ei läppä. Ei, mikään ohjelmointikieli ei ole sinänsä objektiivisesti niin kuin maailman paras. Jotkut on kyllä objektiivisesti aivan karmeita, varsinkin jotkut vanhemmat. Mutta siinä on perää. JavaScriptilla nimittäin on, kun puhutaan webikehityksestä, niin uniikki asema kaikkiin muihin ohjelmointikieliin verrattuna. JavaScript nimittäin ajautuu suoraan selaimessa. Eli selaimessa meillä on HTML, niin kuin tullaan oppimaan myös tässä Akatemian web-jutuissa jossain vaiheessa, joka määrittää sen, että minkälaisia nappuloita ja muuta meillä on tuolla sivulla. Mutta sitten se, että mitä tapahtuu, kun sä klikkaat jotain nappulaa, niin se on kaikki JavaScript-koodia. Muita ohjelmointikieliä selaimet ei puhu. Eli JavaScript on nettiselainten natiivi ohjelmointikieli. Mutta nyt sitten viime aikoina siis jo tosi monta vuotta sitten, niin meille tuli mahdollisuus ajaa JavaScriptia myös taustajärjestelmissä. Eli meillä tuli semmoinen projekti kuin Node.js, ja se mahdollisti sen, että nyt me ei enää niin olla rajoitettu siihen, että me voidaan tehdä tällaista fronttikehitystä, jossa se mitä tapahtuu nettisivulla, kun joku painaa jotain nappulaa, niin siinä tavallaan selaimessa ajautuu JavaScript-koodia, vaan nyt me voidaan tehdä myös se taustajärjestelmiä, eli kaikki tämmöinen tietokantoihin höpöttely ja käyttäjän tunnistaminen ja kaikki semmoinen, niin pystytään myös tehdä nyt JavaScript-koodilla. Ja niin se tekee JavaScriptista oikeastaan sen niin kuin ykkösohjelmointikielen, kun puhutaan webikehityksestä, mitä lähtee opettelemaan. Ja sitten JavaScript on tavallaan niin kuin syntaksiltaan se on vähän, se ei ole tyypitetty, joten JavaScript-koodissa on helppo tehdä virheitä esimerkiksi. Mutta JavaScriptista on tehty sellainen versio kuin TypeScript, joka taas sitten tekee JavaScriptista tyypitetty, joka nostaa siitä, ainakin mun mielestä tekee siitä hirveän paljon paremman ohjelmointikielestä, kun käyttää TypeScriptia. Mutta se on vähän edistyneempi konsepti mennyt tässä osassa. Tätä Akatemian ohjelmointikokonaisuutta mennään vielä TypeScriptiin. Käytetään nyt aluksi ihan JavaScriptia ja TypeScript tulee sitten myöhemmin. Me tullaan siihenkin kyllä. Mutta joo, se on niinku kaksi juttua, että minkä takia JavaScript on tosi hyvä. Toinen se, että me pystytään käyttämään sitä selaimissa sekä taustajärjestelmissä. Toinen se, että sitä on parannettu paljon TypeScriptillä. Kolmas on se, että JavaScriptilla siis fronttikehitys on kehittynyt tosi paljon. Että meillä on nykyään tosi siistejä sellaisia JavaScript frontti-webikehikoita, niin kuin meillä on React. React on varmaan kaikista suosituin tällä hetkellä ja suuri osa fronttikehityksestä nykyään siis oikeassa maailmassa tehdään Reactilla ja se on tosi kiva. Hakatemiankin frontti me ollaan tehty Reactilla ja Angularia ja Vueta ja Sveltea ja muuta. Ja sitten myös nämä backend-kehikot on tosi kehittyneitä nykyään. Kaikki Express.js ja Hubit ja muut. Mutta sitten, mikä on kaikista siisteintä, ja varsinkin sitten kun mennään TypeScriptiin ja me aletaan käyttää tyyppejä, joille me määritellään, että joku requesti vaikka, minkä me lähetetään johonkin APIin, ja meidän pitää se lähettää clientilta rakentaa se, lähettää se sinne serverille, käsitellä. Ja tavallaan se datatyyppi on sama sille requestille. Sitten kun me käytetään TypeScriptia, me päästään määrittelemään se tyyppi, niin sitten se siis että se pystytään käyttämään niitä samoja tyyppejä sekä clientissa että backendillä, niin on niin kuin tosi näppärää. Sitten niin huomaat, kun me päästään sinne asti. Mutta se, mikä on vielä näppärämpää, on se, että meillä on nykyään myös tällaisia full stack JavaScript-kehikoita, niin kuin Next.js tai Nux.js tai Sveltekit. Ja nämä on sitten sellaisia, missä sulla on se niin kuin taustajärjestelmien koodi ja se frontin koodi, niin on kaikki sellaista yhtä sekamelskaa. No sekamelskaa, mutta siis se on niinku yksi paketti. Et sun ei tarvi, koska perinteisesti se on mennyt silleen, että sun on tarvinnut tehdä erikseen frontti. Että sulla on niinku yksi Git-repo vaikka, jossa sulla on joku React-projekti, tai jos se on vanhempi, niin siellä on voinut olla vaikka joku jQuery ja Bootstrap tai mitä ikinä. Ja sitten sulla on toinen projekti, jossa sulla on sitten se niinku API tai se taustajärjestelmä siihen, joka on tehty sitten jollain muulla kuin JavaScriptillä, että se on voinut olla Pythonia tai C-Sharpia tai jotain. Ja siis toki niin tämä on edelleen ihan validi malli tänäkin päivänä ja paljon tehdään, mutta nämä ei tarvii. Et näillä tällaisella full stack JavaScript-kehikoilla me pystytään tekemään niin tavallaan kaikki, sama kokonainen toimiva ohjelma tai sovellus tai mitä ikinä, niin pystytään tekemään ihan pelkästään JavaScriptillä tai TypeScriptillä. Ja sitten
sitten vielä niin kuin yksi juttu, mikä puhuu JavaScriptin puolesta, niin sen lisäksi, että se on tällä hetkellä siis maailman suosituin niin kasvava ohjelmointikieli, että se on ihan oikeasti se, mitä työelämässä tarvii kaikista eniten, mutta siis jos tekee tuollaista webidevausta. Mutta myös jos haluaa tehdä mobiilisovelluksia, niin siihen on olemassa semmoinen framework kuin React Native, jolla siis, jos sä opit koodaamaan Reactia, niin kuin me tullaan täällä Hakatemiassa jossain vaiheessa osaamaan, niin sit sä osaat tehdä myös, näitä ihan suoraan, mutta siis samalla syntaksilla voit tehdä mobiilisovelluksia myös sit React Nativella. Että tavallaan kun sä saat tehtyä JavaScriptillä niin kuin, silleen ihan kaikkea liittyen tällaiseen sovelluskehitykseen, niin sun ei tarvitse enää oppia hirveän monta eri ohjelmointikieltä ja se ei tarvitse olla niin vaikeaa enää pitää synkassa sitä klienttia ja serveriä ja muuta. Niin. Siinä on perää, että mä väitän, että JavaScript on paras ohjelmointikieli, vaikka ei sellaisena ehkä totta. Mutta kyllä niin web-kehityksessä se on niin kuin mun mielestä tällä hetkellä se ykkönen. Ja sen takia lähdetään nyt opiskelemaan sitä.